toimii sit myöskin lauhoissa olosuhteissa, kun ei ole esimerkiksi jäätä ollenkaan. Tänäkin vuonna niitä on 40 asennettuna tuonne maastoon, että ne on sitten tavallaan se seuraava steppi tässä ilmastonmuutokseen sopeutumisessa. Tätä pitää ehkä kesällä vähän modifioida sitten, tätä kumi riittäisi melkein kun vetäis vaan halki, niin sais tonne. En tiedä viittiinkö ruveta halkomaan kuitenkaan. Ehjää osaa ruveta halkomaan. Se on nyt siinä paikallaan ainakin se puoli. Aha, täällä onkin sitten erilainen systeemi, lukitussysteemi. Mie kun kirosin
kirosin lukitussysteemiä tuolla toiseen puolella, kun se on semmoinen, se tulee tohon varteen, sellainen rengas. Ja sit se niinku kierretään. Se rengas menee tän ympärille. Ja kun mulla on nää, niin mä katson, kun tässä on tällainen mutikka, tää tippuu äsken maahan, niin se on kiva juttu. Tää on varmaan jo rikki. Mutta mä katson, eihän se kiristysrengas mahu tän mutikan yli. Mut sit mä tajusin, että tässähän on irrotettava tää. Mutta täällä toisella puolella näköjään onkin tällainen ihan perinteinen jousi, mikä laitetaan niinku näin tästä ja sitten naksautetaan tonne. Tänhän saa tonne ihan helposti. Tällä puolella muuten ei ollutkaan kumia ollenkaan, niin. Joo. Näissä on tollainen ihme ropelli tuolla päässä, että näissä lampuissa niin en nyt menis vannomaan pitkäikäisyyttä, mutta on nyt mikä on. Kestää sen minkä kestää. Ja voin sanoa, että ei tule kauaa kestävää tällaiset polttimot, missä on ropelli takana. Voin melkein väittää, että ei tule kauaa kestämään. Mutta kestäkö nyt sen, minkä kestää. Kyllä ne ainakin palaa. Joo, toimii. Mutta joo, tällainen on meikäläisen hymeri. Mennään tonne sisään kattoon. Kopistellaan jalat. Ei ylimääräistä lunta sisään. Joo, tällainen tää on sisältä, eli perus 544 malli sisusta. Täällä on keittiö. Tästä puuttuu nyt ne keittiölevyt. Ne on mulla tuolla sisällä maalauksessa. Tähän mä jo vedin DC-fiksit. Näähän nyt ei kauaa hyvänä kestä nää DC-fiksit, mutta on nyt ainakin. Sisusta on siisti. Täällä on vessa. Ei oo erillistä suihkukaappia. Täällä on vaatekaappi. Trumatikki on tossa. Vesiboileri on tuolla kaapin pohjalla. Ihan perus hymeri. 92 tosiaan ja ei mitään sen kummempaa niinku mitä nyt iän tuomaan kulumaan, mutta ei nyt mitään sen niinku suurempaa oo, että yleisilmeltään erittäin siisti ja niin kuin ehjä. Penkitkään ei ole nää sohvan päällisetkään ei ole mitenkään raspiintunut eikä silleen kulunut mitenkään, että on tosi siisti. Ei ole mitään hajuja täällä ja näin poispäin. Yksi typerä hommahan tohon on tehty toi TV:n antenni vedetty tosta tolleen aika rumasta keskeltä seinää. Ei kun keskeltä kattoo läpi, että siellä on sit joku UFO-antenni katolla tai joku. Tossa on tollain joku telkkari. Jos joku tarvii telkkari, toi on varmaan 12-volttinen joku Procaster telkkari, niin siitä sais halvaa. Ne ei varmaan paljon maksakkaan. Ohjauspaneeli tuolla. Trumaventti, trumaboileri, trumatikki tuolla sitten. Ja se tässä on lisäksi asennettu tänne näin. Tää on tää Truma Ultra Heat
230 volttia. Lisälämmitin tuolla Trumatikin sisällä on sähkövastukset. Niin toi on mun tietääkseni toi on kyllä jälkiasennettu, että ei kuulu vuosimalliin ultrahiitti. Joo, tarkoitus olisi vähän maalailla mustalla näitä kaappien niinku taustoja vaan, että jättää ovet ja nää niinku listasysteemit ruskeaksi, ettei liikaa vedä mustaksi. Keittiö tulee, keittiön tapetit tulee, ne tulee varmaan mustalla maalilla. Sen verran. Ja sitten mulla tulee se Fretzer Pro 85-litrainen kompressorijääkaappi, niin sehän on musta väriltään kanssa. Niin Bluetooth-ohjattava, etäohjattava jääkaappi. Niin. Semmoista, mutta ei täällä talvella kyllä kukaan mitään tee. Ei täällä talvella viitti mitään ruveta askartelee. On se semmoista. Mutta tässä tää pikainen esittely. Ei täällä nyt sen kummempaa esittelyä. Eikä mä tiedä mitä tän kummempaa esittelyä tää nyt tarviikaan. Kaasukaapit on tuolla ja kasettityhjennykset ja muut. Ettei niitä tarvi nää. Ihan perus hyömeri. Ei siinä mitään. Kevättä odotellessa kaapit kannattaa jättää aina auki. Kaikki ovet ja kaapit auki. Ilma kiertää. Patjatkin, kaikki kankaat kannattaisi tietysti aina kans viedä sisälle, mutta mä en nyt. Menee pesuun noin penkin päälliset tuolla ja taidetaan laittaa musta toi keinonahka. Se nyt ei ehkä silleen paras ja kestävin ole, mutta kun on toi koira ja siitä lähtee niin pirusti karvaa, tuommoista kangasta ei voi pitää. Se, joku kangas siihen pitää vaihtaa, joku koiran karvalle sopiva, mihin ei tartu koiran karvat. Aitonahka tulee liian kalliiksi tietenkin, keinonahka olisi edullista ja siistin näköistä sen aikaa mitä se kestää ja se toimii tarkoituksessa niin kauan kun se on hyvässä kunnossa, mutta sittenhän siitä tulee ihan hirveätä, kun se alkaa halkeilla ja kulumaan. Keinonahka on nyt se idea tässä vielä, että katsotaan nyt tuleeko parempaa ideaa, mutta tämmönen tää nyt on. Tällainen pikainen esittely. Hyömeri ei esittelyä kaipaa.